QR-koodi johdattaa nettilinkkiin, jonka taakse voi kätkeä kuvaa, videota, tekstiä, ääntä ja kaikkea mahdollista pilvipalveluihin tallennettavaa. Koodien avulla voidaan jakaa tietoa, esimerkiksi oma kalenteri tai käyntikortti, kysyä palautetta tai rakentaa erilaisia tehtäväratoja. Koodi luetaan eli skannataan älypuhelimen tai tablet-laitteen QR-koodin lukijalla. Windows-puhelimissa tämä on valmiina suurennuslasin takana Ping-sovelluksessa. Sovelluskaupasta voidaan asentaa Android-laitteelle esim. QR-Droid-niminen lukija, Applen laitteelle taas esim. QR-Rafter. QR-koodien tekeminen itse on helppoa, esimerkiksi kauvageneraattorilla nettiselaimessa. Asettamalla valinnaksi Static voidaan luoda koodeja kirjautumatta sisään. Nettiosoite, jonne osoittamaan QR-koodi halutaan luoda, kirjoitetaan sille osoitettuun paikkaan. Tämän jälkeen painetaan Generate-painiketta ja koodi on valmis. Koodin voi tallentaa edelleen käytettäväksi tai esim. Tulostettavaksi painamalla kuvaa tai tietokoneen nettiselaimella hiiren oikeaa painiketta. Lisätietoja QR-koodit oppimisessa sivustolta.